juopa. Tänne ei kerran yritetty murtautua. Ai joo. Tossa jäljet. Siis silloin niinku aikana ennen kuin me ollaan edes ollut täällä. Okei. Mä ajattelin, että ihan viime aikoina. Ei onneksi. Ei sentään. Tämähän on mukavan lämmintä. Joo. This is where the magic happens. Studio B. Studio B. Lounge. Lounge. Tää on tää magic area. Alright. Noniin. Tässä näin siis meillä oli beissi. Okei. Ville soitti tässä ja Joo. sitten Eko tossa. Jesse tuolla ja sitten Jimmy oli tuolla niinku nurkan takana. Oliko ovi auki? Joo. Joo. Laitoin vaan sermin siihen. Joo. Mä ajattelin, kun mä oon tässä, niin mä teen jotain demoja ehkä mahdollisesti. Mulla oli silloin toi kitara vahvasti oli tuo maaksa. Okei. Silleen niinku vuodot eliminoitu. Ettei jengillä mene hermo. Niin, ettei jengillä hermo. Monta tänne mahtuu nukkuu? No siis me oltiin itse asiassa silloin, tossa on niin kuin meikän mummola lähellä. Niin siellä oli 3 tyyppiä, me oltiin sitten kaksistaan täällä Jessen kanssa. Okei. Mutta siis täällä on tää on se kaikuhuone täällä ylhäällä. Tää on aika... Nää on isoja nää. Tää on rempakka tää. Okei. Nyt pitää ovet auki. Ja se äänettää rumpuja täältä. Se on vähän lisää soittimia. Jep. Nyt tää on se ullakko-soundi. Okei. Nice. Mikä kuullaan levyllä. Joo. Ja etenkin kun Jimmy soitti tossa noin, niin sit sai hyvän semmosen niinku huilu ja foni Joo. ambienssi. Niin mut sitten tää menee pilalle jossain vaiheessa, kun tänne tulee kaikkea. Tavaraa ja... Niin. Mutta nyt silloin täällä oli vielä vähemmän, nyt täällä on kaikkea tällaista sälää. Mutta Ai niin tää on näin iso tila. Joo. Tästä pystyisi tekemään periaatteessa niin, että olisi joku niinku tossa noin olisi vaikka kuuntelu ja sitten niinku alhaalla olisi pelkkää soittotila. En mä tiedä, mä toisaalta tykkään, että tossa on niinku alhaalla pystyy vaan samalla äänittää kun soittaa. Niin. Ja sit ei tarvi puhua mikin kautta luureihin vaan. Niin, sitä just. Näkee ilmeet ja Jep. Se on jotenkin vähän sellaista aina. En ole ihan varma. kuumuttavaa. Niin, että Niin. tykkääkö mä siitä jotenkin, että se kommunikaatio menee silleen oudoksi. Niin. Vanha navetta ulkoa. Niin. Onhan sielläkin mahkuja. Tää oli shakeri. Tää oli sokeria sisällä, mutta se on nähtävästi jotenkin... Jämähtänyt Niin. kosteudesta. Kansi laittaa kuskusi. Niin, sitä just ei ollut silloin. Joo. Onko mulla täällä joku demorumputesti? Kuulosti. Tuli se oikea kikki. Joo. Ei tarvinnut säätää sampleja. Jotain bambi. Demoja voisi tehdä. Joo. Tietysti vaan mikit pystyy, että saa. Niin teit sä äsken tuon? Joo. Siis silloin kun tuli, niin mä pistin vaan. Kiva. Mielestäni ihan, toi on hauska toi basarisaudi nyt, kun siellä on etukalvo ulkona vielä. Niin. Silleen se ei ole siellä levyllä todella. Tää on ihan niinku siis me Sedän kanssa laitettiin tohon katkoon noin niinku akustiikkalevyt, niin tavallaan niinku tää toimii just silleen niinku tuollaiseen rumpujen äänittämiseen, jos on vaan kuivaa soundia ääni. Ja sit se mikki tonne ullakolle vaan, niin siitä saa silleen niinku vähän kontrolloitua sitä, että kuinka kaiku saa. Kyllä. Erittäin nätti. Aika tämmönen niinku
as simple as it gets. Eli paras. Niin. Joo, mutta hyvää niinku soundia silloin sai niinku niissä äänityksissä. Tosi tyytyväinen. Mutta sulla on Space Echo tossa jo. Joo. Sen läpi on kaikki kolistimet. Kaikki. Joo. Mikä toi ylempi on? Se on Aria Echo Chamber. Tommonen niinku, mitäs nauhaa se nyt? Se on tällaista niinku nauhakaiku, mutta tällaisia. Kasi nauha. Niin. Kasiraitaisia. Kasiraita. Joo. Jep. Niin. Tossa on vielä niinku moottorissa jotain häikkää, niin tässä on ihan uskomaton vibrato. Okei. Joihinkin juttuihin käyttää. Sitten toi on modattu mulla toi vanha kelanauhuri niinku pelkiksi etusiksi. Okei. Niin sitä on niinku kiva käyttää. Joo, se menee sen läpi siitä. Niin. Suoraan tonne. Joo. Äänikortti. Tai Jep. mikseri jompaa. Äänikorttiin menee se. Sitten, siis Midasta mä oon käyttänyt rumpuäänityksiä. Toi on joku tommonen, niin mitä mä selvittelin, niin aika semmonen perus rock-live-mikseri, mutta mun mielestä siinä on ihan hyvä sound. Tää on Kirppikseltä löytynyt Brevis. joku brevisurku. Tää ei nyt kiinni missään, mutta tässä on tämmönen ominaisuus, että aina kun painaa niinku rumpukompin päälle, niin sit se edellinen nappula lentää vittuun. Että toi pitää aina selventää vaan ihmisille. Jimmy itse asiassa soitti tällä. Se tykkäsi tästä soundista. Joo. Tosi paljon. Siinä on vieläkin volumesäätö pätkii. Sitten jotain rajoitettu pois. Jotain oli 10. Onko se oma kajari vai piuha ulos? Siellä on kajari ja sit saa piuhalla ulos. Hyvä tämmönen niin sanottu paskaurku. Pitää olla. Paskaurku. Mutta tää oli hyvä, kun hommasin joskus nää Rogersin rummut tänne, niin ne on kyllä päätynyt monelle levylle. Sairaan hyvän kuulosta. Oliko nämä niissä sun levyn sessioissa vai oliko eri rummut? Oli nää, joo. Joo. Saa viritettyä niin tosi moneen eri juttuun. Aika tommoset ehkä jotenkin soulahtavat soundit on myös. Joo. Niin kuin melko outot. Ei ehkä ihan niin jatsu. Meidän pitää olla tuolla. Toi on sen paikka. Ja se toimii hyvin myös niinku silleen niinku akustiikka-elementti. Mitäs kissat? Sä teet musaa. Joo, kyllä ne useimmiten menee sitten tuonne mahtariin hengaamaan. Mutta ei niitä ole silleen niinku ihan hirveästi aikaa. Pasarin sisällä tykkää hengässä, mutta ei se ole. Niin heti lepäälle sinne. Jep. Se vikabiisi, se hämärä. Siellä Io soittaa täältä. Joo. Se on siellä kirkossa. Joo. Joo, mä muistan sen. Se oli siinä yhdessä videopätkässä näkö. Mistäs toi on tullut? Tää oli Helmileveen Reeniksellä oli yksi semmonen perkussionistityyppi, kuka möi kamojaan pois. Mä varasin ton sillä heti. Okei. Se oli monta jonossa. Mä sain sen. AVYV. Joo, se on todella AVYV meitsillä. Ja kyllä se on heti, on se parille biisille päätynyt. Jimmy jollekin levylle, ei kun Ekomanin levylle. Mahtavasti. Tätä pitäisi treenata ihan hulluna. Tosi vaikeaksi. Miten sitä soitat? Märällä rätillä. Joo, siis tuolla on tommonen niinku keppi sisällä, että sulla on märkä rätti ja sä hinkkaat sitä märällä rätillä. Ja sitten se lähtee sinne. Mulla ei ollut mitään hajua, että hei toi on tommonen hemmettin rätillä soitetaan. Joo, sit se on niinku Tuo soundihan on tosi upea. Se on ihan tosi vaikea kontrolloida sitä soundia. Niinku.
Ja näin poispäin. Kaikkea ne brasilialaiset keksii. Joo. Joo. Yes. Tää oli itse asiassa siis Lacquer Cut at Man-Made Mastering Berlin, niin se oli mun mielestä toi Jimin kaveri, se DJ Sotofet, joka oli tehnyt tän. Ai jaa. Niinku, et se oli silleen, että joo, et se kaivertaa just sun levyä. Et se on niinku ollut oppipoikana siellä niinku just tossa mestassa. Okei. Okay. Niinku, et se oli kattoos vierestään niinku tekemässä. Noniin. Meillä on levyjä. Niitä on tässä. Todellakin. Tai piti pitää ainakin itse semmonen pieni breikki niinku kuuntelusta. Koska näitä kuuntelin kun miksas niin hiton paljon. Ja sitten kun oli semmonen niinku kuukauden tauko ja sitten kuuntelin läpi, niin olin että tästä tuli oikeesti tosi hieno. Mä oon tosi tyytyväinen. Tuli tehtyä. Luulen, että me ollaan kaikki ihan saadaan tyytyväisiä. Tästä tuli eheä kokonaisuus. Joo. Semmonen albumi. Jep, no siis jos tästä ihan niinku lähtee ensimmäinen, mistä silleen niinku kertoo Berry Rock-biisi. Tai kun se oli niinku aluksella ei vähän niinku työnimi ja sitten Jarno oli mulle vähän silleen niinku, että onks tää tän niinku lopullinen nimi. Sitten jäi lopullinen nimi ja sitten sen takia se on tolleen iso kirjain niinku molempien alussa, koska mä ajattelin, että kyllä pitää jossain vaiheessa tehdä niinku omistaa joku kappale omalle äidilleen. Niin Berry Rock suomeksi on Marja Kallion, niin sitten mä ajattelin, että tekee näin. Sitten nää niinku ehkä A-puolella niinku noi liittyy noin niinku tavallaan biisien nimet vähän siihen niinku jotenkin siellä niinku kun äänitti siellä kirkossa ja vastaavaa niin niinku ehkä siihen semmoiseen niinku ajallisuuteen niinku mitä siitä sellaisesta kokemuksesta tulee, että niinku äänittää siellä siinä niinku paikassa, että nyt yritin silleen niinku sellainen niinku järjestelmällisen epämääräisesti niinku ilmaista niitä niinku tunteita näissä kappaleiden nimessä, että ehkä se musa puhuu enemmän niinku puolestaan niinku siinä. Mutta niinku, että ne liittyy jotenkin siihen. Joo. Siihen niinku, semmoiseen aikaan miten me koetaan ja ollaan ihmisten kanssa. Niin, mitkä se oli sitä? Mitkä kaikki biisit oli sieltä Studio Asta, eli sieltä kirkosta? Kiikalan Sieltä kirkosta. on itse asiassa kaikki A-puolen paitsi eka biisi on sieltä kirkosta. Toi Berry Rock, Vainajala ja Päivät valuvat. Joo. Ja sitten B-puolen vikabiisi, Hämäränäkö, on sit sieltä kanssa. Joo. Ja täällä mökissä äänitettyjä on sitten tää A1 Jimin kanssa. Ja sitten B1, 2 ja 3. Kyllä. Menee aika tasan tässä nämä Joo, se niin paikat. oli jotenkin hauska, että kun alettiin puhumaan tämän levyn tekemisestä ja että hei, pitää saada asia valmiiksi, niin sitten mä ajattelin, että sinne tarvii joku 1-2 lisäbiisiä, mutta siinä tuli vahingossa sen 3 kuukauden aikana tehtyä puolet levystä niin kuin lisää silleen ihan 2 päivän aikana ja niin kuin sitten kaikki ne jälkiäänityksetkin tehtyä aika silleen niin kuin rivakasti, mikä oli tosi jotenkin kiva kokemus tai jotenkin. Sieltä melkein kaikki ne niin kuin uudet biisit, mitä teki, niin kaikki jäi. Koska siellä oli yksi sitten, niin kuin, joka nyt niin tuntui, että ei sovi kokonaisuuteen. Joo. Onko sä oot ollut monessa mukana ja sulla on yksi oma albumi alla, niin erosko tää niinku siitä ekan levyn teosta? Sä oot välissä ehtinyt tehdä kaikenlaista muille tuottamishommaa. Joo, tää erosi niinku siitä sillä tavoin tosi paljon, että silloin mä äänitin niinku käytännössä kaikki soittimet itse. Siellä oli sit vaan niinku pelkästään puhallin soittajia niinku fiittaamassa. Tää oli vähän enemmän silleen, että halusi soittaa
bändimeiningillä. Mutta sitten tavallaan jotenkin se, että kun äänittää itekseen musiikkia ja näin, niin siinä joutuu vääjäämättömästi olemaan sen kanssa tekemisissä, että mistä tykkää. Että kun pitää itse yrittää soittaa just sillä tyylillä, mitä haluaisi kuulla, ja sitten se nyt menee miten menee. Tavallaan niillä kaikilla rajoittimilla ja tällaisilla. Mutta se ehkä antoi sellaista niinku suuntaa siihen, että minkälaista niinku bändimusaa sit haluaisi tehdä myös kanssa. Oliko se alusta asti selkeä sulle, että kun sanoit tuon bändin, niin mä ajattelen heti sitä, että oliko niin, että sä ajattelit heti, että okei, että kun se levy valmistuu, että sitten pääsee soittamaan sitä livenä sen bändin kanssa? No, joo. Oliko se siis lähtökohta niinku, siis levyn teolla? Ehkä myös niinku eniten se vaan, että se on niinku kauhean jotenkin ankeeta sillä tavoin tehdä niinku itekseen, niinku vaikka silleen improvisoida jotain niinku, ja äänittää sitä vaan. Et se on niinku, tosi paljon hauskempaa tehdä sitä niinku, ihmisten kanssa. Ja niinku, niinku sama juttu livenä. Niin kyllä, joo, että tulee niinku enemmän niin siinä on se yhteissointia. kommunikointi, joka kuuluu kuitenkin musaan. Niin, ja sitten se, että on se niinku kauhean paljon niinku raskaampi prosessi aina se, niinku, että äänittää. Vaikka menisi ykkösellä purkkiin, että sä äänität yksin, niin se menee silti niinku 5-6 kertaa enemmän aikaa. Niin, kun pitää tehdä niitä päällekkäisiä äänityksiä, niin sitten ihan vaan se, että äänittää jenkin kanssa ja sitten kun se hyvä otto tuli, niin sit se on siinä niin tavallaan. Mutta molempi parempi mun mielestä. Tykkään tosi paljon tehdä silleen niin kuin ihan vaan yksin juttuja ja sitten on tosi kiva soittaa jenkin kanssa. Niin tavallaan tää oli mun mielestä luontainen semmonen niin kuin jatkumo sit sille ekalle levylle. Oliko se eka levy tehty Jyväskylässä? Se oli tehty ihan niinku siellä sun täällä. Okei. Se oli tehty niinku siellä Göteborgissa, Kiikalassa. Ja... Ai niin olikin joo. Göteborgissa ja Kiikalassa oikeastaan. Joo. Olit se vaihdossa Göteborgissa? Mä opiskelin siellä 3 vuotta. Olin siellä, tein niinku kandin siellä. Niin se oli ihan 3 vuoden. Joo. Tavallaan aika pitkä jakso siellä. No joo, mutta sehän siellä oli niinku siis hauskaa, että siellä sai niinku kaikki ne fasiliteetit silleen, että tutustui johonkin lasariperkussionistiin vaikka, niin sitten sai niinku, että hei, voit sä perjantaina päästään käymään siellä niinku perkussioluokassa ja sitten siellä oli niinku kaikkia tosi hienoja soittimia, jotka niille soittajille oli ihan arkipäivää, mutta sitten itselle semmoinen aarreaitta. Niin, joka inspiroi ihan hullu. Joo, kromaattinen gongisetti. Ihan mahtavaa. Kyllä. Mutta joo, siis niinku, että sitten se oli se niinku A-puolen semmonen niinku lyhyt summaus. Sitten niinku, no ensimmäinen, no tietenkin kun äidillensä omistaa kappaleen, niin pitää myös omistaa omalle kissalleen, koska toiselle kissalle on tehty jo kappale aikaisemmalle levylle, niin sitten tuli tehtyä Meirami-kissalle. Mikä sen toisen kissan nimi on? Se on Parku Sähikäinen. Okei. Niin Okei. Tai Markku, tai miksi sitä nyt me sanotaan sitä monella nimellä. Hän on hieno eläin. Mutta mulla tuli, tai siis niinku, että jo ennen kuin mä niinku kirjoitin yhtään nuottia, niin sitten mä ajattelin, että tää on niinku kappale Meirami-kissalle, niin sitten päätin, että tein sellaisen. Sitten tuli hyvä. Siinä on Meiramin elämänvaiheista eri hetkiä. Siistiä. Ja sitten on tavallaan tämmönen niinku Ghost of Kiikala kappale. Siinä on ehkä niinku jotain näitä niinku mun isoisän jotain storeja, mitä se on niinku kertonut, niin sitten tavallaan ehkä siitä tuli semmoinen niinku inspiraatio ton biisin tekemiseen. Mä varmaan itse asiassa, kun kappale tuli niin, että mä vaan ajoin autoa ja niinku lauloin sen melkein koko melodia. Lauloin vaan nauhoin.
yhtenä aamulla. Siis silleen, että Simi soitti mulle vaan, että hei, nyt aloitetaan vasta 11, että Nyt ulos. että siellä on hieno niinku usva käynnissä. Ja sitten silloin oli niinku vanha semmonen niinku korkeamman resoluution filmikamera mukana. Ja mitä siinä olisi ollut 11 kuvaa, mitä siihen pystyy ottaa. Niin sitten se vaan ampui ne kuvat ja eri paikkoja. Eli se oli keskiformaatin kamera sitten. Joo. Semmonen niinku rullafilmi. Semmonen Pönttö. Joo. Aivan. Joo, tuli niistäkin hienoja. Tai jotenkin kaikki sitten loppujen lopuksi meni kuin itsestään. Niinpä, tossa, joo. Niinku, hyvät jutut menee jotenkin niin. Tolleen, että palaset vaan alkaa loksattelee. Ja sit se on siistiä, kun tässäkin on tosi paljon tuttuja. Tosiaan Teemu teki kannen, niin ton itse duunin tähän kanteen. Ja Teemu Taitto siis. Ja ketäs kaikkea muuta. Jarno masteroi. Sä miksasit. Lauri teki aika paljon joo. hommia. mutta sitten toisaalta, niin, joo, kyllä siinä tuli tehtyä. Mites toi muuten meni? Mä näin Instassa oli, mä en nyt muista sanoa keneltä, mutta joltain, että huomenna on menossa masteriin, eli koko yö vielä ehtii säätää. Niin, joo. Miten kävikö sulla sillä lailla? Tällä kertaa ei. Mutta Jarnulla on kokemuksia siitä, että mulla on niin kuin eri levyjen tiimoilta. Mutta nyt tähän meni aika silleen, että en mä sitten niin kuin säätänyt, kun sä olit ne miksaukset saanut, niin en mä säätänyt niin mitään. Niin. Eikö se mennyt kerrankin? Totta. Ei siinä ollut mitään. Joo. Ja sitten eka versio oli vaan joo. Ja niin se on kyllä hyväkin. Joo. Se, että sit kun tuolla on äänittänyt, niin sitten siinä on se heti tulee vaikeaksi menee tää, että kun tietää, että on kamera päällä, mutta siis että asettaa rummut siihen, kun äänittää, ja että siinä on ollut kuitenkin niinku molempien niinku isovanhempien hautajaiset tuolla kirkossa, niin sit siihen tulee semmonen niinku oma vähän erilainen fiiliksensä kuin jossain studiotilassa, tai silleen, ettei ole vaan, että äänittää kirkossa sen takia, että siellä olisi jotenkin erilainen akustiikka, mutta siinä on ehkä vähän tosi läheinen paikka. niin, eri tunnelma. Ja on ollut siellä niinku täysin eri roolissa aikaisemmin, niin se tuntuu myös vähän hassulta. Niin. Se, että se onkin yhtäkkiä, että siellä on musaa. Niin. Mutta ja muuta kuin kirkkomusaa. Niin, jep. Mutta minkälainen paikka toi kirkko sulle on? No, tavallaan, että kun tuolla on jotenkin nassikkana asti niinku käynyt kaiken maailman niinku jossain joulukirkossa ja jossain semmosessa, niin sitten ehkä se just tuntuu, siinä on semmoinen hieno niinku erilainen fiilis, kun siellä onkin sitten ihan itekseen ja saa laittaa vaan mikit pystyyn, niin sitten se on joku hieno semmoinen, en tiedä, ehkä joku kitka tai joku vastaava, siis siitä niinku semmosesta, että mitenkä se riisuutuu toimesta sellaisesta, miten se nyt sanoisi? Ei ole mitään seremoniaa käynnissä niin, tai menossa. Siis silleen, että sit se on tosi erilainen se seremonia, mikä siellä on. Niin, henkilökohtainen. Niin, ja enemmän semmoinen, että äänitetään, tehdään musiikkia, niin sitten siinäkin jotain. Onko ne ollut niin kokonaisia päiviä? Kun ollaan äänitetty. Joku, silloin me taidettiin olla 3 päivää, 2 päivää, kun me äänitettiin Turtle-levyä. Sieltä niinku löytyy semmoisia slotteja. Joo, aina sitten oli vaan sillä ehdolla, että jos tulee hautajaiset, niin pitää ottaa kamat kasaan. Joo. Et tavallaan ei voinut varata semmoista, että hei, me ollaan tuolla 3 päivää. Niin. Tai mut ihan ymmärrettävää. Niin.
Siellä puolet levystä tuli äänitettyä tuolla. Niin. Tosi kiva myös, että niinku on silleen luottoa, että kuunnellaan Miten kun te nauhoititte täällä, soiks noi kellot? Ne soi yhden biisin intron aikana kerran joo. Harmi se ei päätynyt levylle, me soitettiin varmaan silloin vähän huonosti. A-studiot sekattu. Mennäänkö B-studiolle? Mennään Studio B. Kyllä. Yksikin niin siis toi Ekoon Aina se puhelu. laulut on niinku äänetty WhatsApp-puhelussa. Niin. Okei, joo. Et mä soitin sille vaan ja niinku sit mulla oli sille semmonen niinku mulla oli sanat silleen ja sit se vaan niinku tavallaan mä tiesin vähän niinku että mitä mä haluan siltä ja sit se vaan niinku puhui ne siinä puhelussa ja mulla oli puhelin kiinni äänityslaitteistoon ja siitä tuli mun mielestä niinku siihen ihan täydellisesti sopiva soundi. Niin. Ja se oli niinku, Kyllä. se oli niinku ajatus, jonka mä sain matkalla Reenikselle, Joo. että niinku täällä pitää tehdä näin. Joo. Ja sit se oli 20 minuuttia, niin se oli jo tehty. Joo. Ja sitten tietysti niinku just Pauliinan kanssa, niinku Pauliina teki tosi paljon niinku tää Ghost of Gigaa kappaleeseen. Ja sitten niinku, missäs muualla, Berry Rock -biisiä. Niinku et ne niinku jousijutut, mitä se teki, niissä oli, ne niinku muutti niitä biisejä tosi paljon. Ja Tosi hieno. se oli mahtava. Ja sitten tuli niinku just Harpsikordi. niin, Matleena soitti paljon, sisko Matleena soitti harpsikordia, tehtiin ne äänitykset ja sitten Kilposen Joonen ja Tukkosen Heikin kanssa sitten vähän lisäpuhaltimia. Joo. Siinä se aika lailla oli. Joo. Ja sitten varmaan mä tein siinä sitten vielä jotain niin pieniä lisäyksiä, jotain syntetisaattorijuttuja ja perkussioita. Tuotantoa. Niin. Ihan mahtavaa siis. Jotenkin se oli myös hyvä, tuossa oli semmonen hetki, että mä vähän meinasin olla silleen, että julkaistaan tää vasta puolen vuoden jälkeen niin kuin tulevana syksynä. Sitten Jarno oli silleen, että ei. Älä jää ekstumaan se päälle. Sitten mä olin silleen, niin kuin, että tavallaan se oli tosi hyvä. Mä olin eka silleen, että voi vitsit, miten mä kerkeen saada kaiken silleen, että mä oon siihen jotenkin tyytyväinen, kun ehkä vähän taipumusta semmoiseen hinkkaamiseen ja perfektionismiin. Niin mutta se oli tosi hyvä, että sitten oli vaan silleen, että ei kun nyt vaan. Niin. Siinä tuli semmoinen niin kuin, hyvällä tapaa semmoinen tekemisen meininki touhuun. Ja ettei niin kuin, voinut jäädä niin kuin, liian pitkäksi aikaa hinkkaa jotain miksauksia ja kaikkea vastaavaa. Kun se Niin. oli silleen opettavaista, että niin kuin vaan pistää se soundaa hyvältä ja se on siinä. Niin. Parin viikon päästä on eka keikka, jossa pääset vetämään livenä tämän levy. Ja mietin hinkkaushommaa, että tuossa aikaisemmin puhuttiin siitä, että sulla on pari keikkaa sovittuna. Ja sitten ne molemmat keikat tulee vähän eri kokoonpanolla, niin ainakin niin se levymateriaali pääsee sitten livenä elämään, että Joo. että se ei ei tule semmoista toisintoa livenä levystä. Joo, ei. Joka on itselle hirveän tylsää, jos menee jotain semmoista keikkaa kattoo. Niinpä. Joo, ja siis niinku, musta se on vaan hauskaa, että sit noi on semmosia niinku raameja, että just se, että vaikka levylle tykkää hinkkaa juttuja, mutta live-soittamisessa on parasta, että ei siinä niinku voi, että se hetki menee vaan aina silleen niinku, se menee ohi ja sitten seuraava hetki. Niin sit tavallaan on myös hauska niinku soittaa noita biisejä vaan niinku kaikilla eri tavoilla, että mulla ei ole semmonen niinku tän musan kanssa ainakaan semmonen olo yhtään, että tarvis olla siinä niinku semmosessa jossain mahdollisimman lähelle niinku se levyllä oli vaan. Et ne on vaan raameja sitten, että minkä puitteissa voi tehdä asioita. Mä mietin sitä että mites livenä, että onko niin, että sitten livenä on mahku päästä tekemään ja kokeilemaan, mitä levylle ei päätynyt, jotain juttuja. No siis aivan varmasti joo. Tai siis niinku, ja sit se on niin eri se energia, että kun on tavallaan kun on yleisö, niin sit se tavallaan vaikuttaa
niin kuin, ainakin oma kokemus on se, että oma soitto on tosi erilaista live-tilanteessa kuin äänitystilanteessa, koska se on vaan se tilanne on niin täysin eri, että sä oot vaan silleen niin kuin, se yleisö vaikuttaa ihan niin kuin tosi paljon ja niin kuin ihan vaan se huoneen tunnelma. Että... Niin, paikka ja paikan energia ja niin. millä tuulella ihmiset sattuu olla siinä. Just näin. Niin. Nätti levy. Joo. Oletko nyt valmiin? Eiköhän me olla. Kyllä siinä niinku tuli asia. Se on semmonen loppukaneetti. Tehdään keikoilla. Tehdään keikoilla. On muuten pakko tulla sinne. Joo.